pienillä neljä ajamassa. Jani lähti, Antti Leirimaa seuraavana, sitten Juunas Kukkonen, Jussi Tommikko neljäntenä. Sen jälkeen meillä on nuorten viestijoukkueet, jos löytyy joukkueita, niin sitosta löytyy ainakin. Silloista löytyy myöskin joukkue. Kiikosta Jani-Mikkosen aika 1:10:60. Todella hyvä aika tähän aikaan vuodesta tällä radalla. Rata on vielä kylmä. Tietenkin tämä sama asia koskee myös näitä nuorempiakin, mutta ennen kaikkea näitä isolihaksissa. 5, 4, 3, 2, 1. Näin Antti Leirimaa liikkeellä. Thank you.
kutsu 1972.